iässä Asperger. Asperger-piirteet huomataan yleensä viimeistään kouluiässä. Kuten mä oon kertonut yhdessä videossa, mulle todettiin Asperger, olis mä 14 vai 15-vuotias. No kuitenkin jatketaan. Jos piirteet tunnistetaan ajoissa, lapsen selviytymisessä voidaan helpottaa melko yksinkertaisin keinoin. Asperger-lapselle sopii perinteinen kouluympäristö, jossa opetusryhmä on pieni ja pysyvä ja joissa on oikein päivä- ja viikon rytmiä.